Hei kaikille Turkin kusadasista. Viime yönä Turkin parlamentti äänesti Suomen NATO-jäsenyyttä. Se meni aika myöhään. Minun oli tarkoitus lähettää suoraan lähetys Turkin parlamentin äänestyksestä, mutta olin nukahtanut ja se jäi toteuttamatta. Ja Turkin parlamentti oli hyväksynyt tai puolestaan äänestänyt Suomen NATO-jäsenyyttä. Turkin parlamenttiin osallistunut 276 kansanedustajaa ja kukaan niistä ei pitänyt puheita. Tästä syystä tämä äänestys on toteutunut aika nopeasti. 3 minuutin äänestysaikana 276 kansanedustajaa yksimielisesti äänestänyt Suomen puolesta. Onneksi olkoon Suomi, onneksi olkoon, että meistä tuli liittolaisia. Onneksi olkoon meille kaikille, Turkin ystäville. Olen ennenkin maininnut, että rehellisyys aina palkitaan. Haukkumalla muita ei saada mitään etenemään, ei saada kellekään hyötyä. Eli yhteistyö aina tuo oma hedelmänsä ja kaikki nauttivat tästä tuloksesta. Turkki ja myös Suomi ja suomalaiset. Ruotsi ei halua tehdä yhteistöitä Turkin kanssa. Sanotaan, että kuin Suomen media haukkumalla yritetään taivuttaa vastapelureita tai vastapeluri, sille ei saada etenemään asiat. Yhteistyö on aina tuo hedelmensä, tuloksensa. Toivottavasti ruotsalaiset ottavat malli Suomelta, Suomesta, että tekevät Turkin kanssa yhteistyötä. Turkin johtoa haukkumalla ei saada mitään. Tämä on totuus, on kunnioitettava, että Turkin johto on hyvä tai huono, se on Turkin kansan valinta. Suomen media aina haukkunut Turkin johto, presidentti Erdoğan, edelleen tekevät sitä, mutta ei tällä lailla mitään tuloksia saa. Suomen mediakin pitäisi vähän miettiä asioita uudestaan. Suomen median kirjoitustyylistä minä en tykkää, ennenkin maininnut. Suomen kansa ajattelee eri tavalla, mutta Suomen media sitä tuo esillä ihan eri tavalla, eri lailla, eri näkökulmasta asioita. Kuten Suomen media Turkin vaaleista kirjoittelee ja tekee uutisia. Ajattelen, että ketkä tekevät noita uutisia, onko ne kaukana Turkin todellisuudesta vai mistä ne saa sellaisia uutisia tai tuloksia. Suomen media, jos luette tai seuraatte, luulisitte, että oppositio voittaa menneen tulleen vaalit. Ei ole sellaisia olemassa. Turkissa asiat on ihan toista päin, kun katsoo tai keskustelee ihmisten kanssa. Vahva ehdokas on edelleen Erdoğan ja yllätyksenä tulee CHP:stä eronnut ja oma puolueensa perustanut Muharrem İnce. Muharrem İnce on tämä vaalien yllätys. 6 miljoonaa uutta nuoria äänestää tässä vaaleissa. CHP:n aikana esimerkiksi nuoret vasta 30-vuotiaana pääsevät ehdokkaaksi, kansanedustaja ehdokkaaksi Turkissa. Erdoğan tämä ikäraja laskenut ensin 25, nyt 18. Ja nämä puolueet ovat vastustaneet tämä ikärajan laskemista. Näitä asioita Turkin kansa tietää ja sillä lailla ajattelee asioita. Ei usko, uskottavuus ei ole oppositiopuolueilla. Tarkoitan suurin osa oppositiopuolueilla. Tästä syystä ihmettelen Suomen mediaa. Uutiset, uutisointityyli. Täällä asiat kuitenkin toisin kuin mitä siellä esitetään. Tämän vaalien vahva ehdokas on kuitenkin Erdoğan. Kılıçdaroğlu, CHP:n puheenjohtajana toimiva mies, on kerännyt ympärillä omaa liittoutumansa. Ja siinä on paljon puolueita, mutta niiden ääniprosentti on niin pieni. Näyttää ulospäin katsottuna niitä on enemmän kuin muut puolueliittoutumat. Mutta asia on toisin kuitenkin. Uskon, että tästä presidenttivaaleissa eniten ääni saa kuitenkin
kuitenkin Erdoğan. Toiseksi voi olla Muharrem İnce, yllätys voi tehdä. Se voi olla, että hän saa enemmän ääniä kuin Kılıçdaroğlu. Saattaa olla, että toisessa erässä ne kilpaile Erdoğanin kanssa, Muharrem İnce ja Erdoğan. Mutta voi olla pieni erokin, että Kılıçdaroğlu voi saa toiseksi eniten ääntä. CHP:stä ajettu pois mies Muharrem İnce, tämä vaalien yllätys. Tässä maassa 6 miljoonaa uusi äänestäjä, nuoret äänestävät ensimmäistä kertaa tässä vaaleissa. Ja uskotan, että suurin osa heistä äänestävät Muharrem İnce. Minä ainakaan en näe, että Kılıçdaroğlu'lla on mahdollisuus voittaa presidenttivaalit. Turkissa ja ulkomailla yhteensä 64 miljoonaa äänioikeutettuja. Yli 3 miljoonaa äänioikeutetut asuvat Turkin ulkopuolella, ulkomailla. Turkissa on yli 60 miljoonaa äänioikeutettuja. Eli Suomen media väärentää asioita tietäen tai tietämättä. Heidän uutislähteet ovat puolellisia, koska täällä asiat ovat toisin, ainakin tällä hetkellä. Koska vaaleihin on vielä monta päivää, asiat voi muuttua, suosikki voi muuttua, kädenväännöt vasta alkavat nyt, kiristykset ja ynnä muuta Turkin vaaleissa. Uudestaan toistan, että Suomen median pitäisi vähän katsoa uutislähteitä, tekee ihan kunnon puolueettomasti uutisia. Toivoisin, että oikeat asiat esitetään Suomen kansalle Turkista. Minä voin olla väärässä, emme sitä kiistäkään, mutta asiat näyttää siltä täällä Turkissa tällä hetkellä. Vaalipäivänä voi olla asiat ihan toisin, koska ihmisten mieli voi muuttua siihen asti ja paljon voi tapahtuakin. Minäkin toivoisin joku niistä voittaa, mutta se suosikkina puolesta uutisoimalla se ei voita. Ja Suomen kansa ei äänestä tässä vaaleissa, vaikka kuinka kirjoitetaan omaa suosikkiehtokkaan puolesta. Olen ainakin tyytyväinen, että Turkista ja Suomesta tuli liittolaisia, vahvistunut enemmän Turkin ja Suomen vahvat suhteet enemmän ja enemmän. Turkilla ja Suomella on vahvat siteet on ollut aina. Unkarin presidentti vieraili Turkissa. Unkari tiivisti tekee Turkin kanssa yhteistyötä ja näitä uutisia Suomen mediassa ei kirjoiteta ollenkaan. Unkari on turkkilaisvaltioiden järjestyksessä valvoja jäsen, eli haluaa tulla täysjäseneksi. Tämä järjestö on perustettu turkkilaisvaltioiden keskenään. Muistaakseni ne maat ovat Turkki, Azerbaijan, Kirgisia, Kazakistan, Turkmenistan, Uzbekistan. Ja odotellaan lisää maita liittyisi tähän järjestöön. Turkkilaisvaltiot tekevät tiivisti yhteistyötä. Niillä on nyt käytössä, pikkuhiljaa päätettiin, yhtenäiset aakkoset. Armeijat tekevät yhteistyötä, eli ne eivät tee samaa virhe kuin EU. EUlla ei ole armeija. Turkinkieliset, turkkilaiset valtiot haluavat perustaa oman armeijan, puolustusvoimia ja kulttuurisesti yhteistyötä tehdään. Eli jos kuulet, että lähiaikoina turkkilaisvaltioiden järjestyksestä paljon, tämä ei tulisi yllätyksenä teillä, koska uskon tulee yllätyksenä, Suomen mediasta ei kuulla näistä asioista ollenkaan. Unkarin presidentti vieraili Turkissa ja presidentti oli pukeutunut turkoosiverisen vaatteisiin. Eli turkoosi on turkkilaisten väri, turkkilaisten valtioiden yhtenäinen lipun värikin on turkoosi. Hän oli ilmeisesti viestittänyt näille ihmisille, kellä halusi viestittää. Ranskassa on paljon mielenosoituksia, ei niistäkään kerrotaan Suomen mediassa paljon. Macron on nostanut eläkeikää ja tästä syystä on alkanut mellakot ja mielenosoitukset. Ranskassa miljoonat ihmiset mielenosoittavat, polttavat. Jopa kaupunkintaluokin on sytytetty siellä. Toivoisin, että Suomen media kirjoittaisi EU-asioitakin enemmän kuin Turkin asioita kirjoittaa. Tai saman verran. Ja samat mielenosoitukset on ollut myös Kreikasta. Kreikassa siellä oli juna
tapaturmaa ja monet ihmiset ovat kuolleet. Tästä syystä ihmiset ovat mielenosoittaneet. Kreikkalaiset ovat nostaneet rahaa EU:sta rautateitä varten, mutta rahat on mennyt Kankkulan kaivoon. Tästä syystä kreikkalaiset ovat mielenosoittavat tai osoittivat. Näitä asioita enemmän toivoisin Suomen media kirjoittaa. Minulla ei ole enempää kerrottavaa. Nähdään seuraavalla videolla. Tilatkaa Turkin uutiset kanavani, että saan enemmän seuraajaa. Terveisiä Turkista. Hei hei!